Ja Jaakko Leivo on hallinnut tosiaan tätä sarjaa 60 kiloa vuodesta 2001 alkaen. Yksi punainen, kaksi valkoista. Nosto hyväksyttiin. Ja niin, sitten on tärkeä nosto. Start! Koivisto valmistautuu. Lähde! Ja hyväksytty nosto. Yhdeksänkertainen, nyt tämä on yhdeksäs Suomen mestaruus. Dimitrille. Osa niissä on nostettu Tampereen voimanostajan nimissä ja osa nykyisen seuran Nokia voimaa. Ja hyväksytty nosto. Ja vakuuttavaa työtä. Sirviö tämänkin painon kanssa teki. Hyväksytty nosto. Sitten lappalainen. Asko Sirviö. No niin, on Asko menossa jälleen kohti mestaruutta. Tosi Paroinen on vielä vastauksensa antamatta. Ja hyväksytty nosto Askolta. Thunder on seura, 33-vuotias. Viime vuonnakin todella hyvän vuoden 2000 Suomen mestaruus, Euroopan mestaruus, pronssia, maailmanmestaruuskisojen pronssia. Ja vuonna 2002 myös arvokas mitali, silloin maailmanmestaruuskilpailujen pronssimitali. Mutta nyt sitten katsotaan 300 Nieminen. Rivi valkoisia, nosto hyväksytty. Niemisen oma henkilökohtainen ennätys, 300 kiloa. Sitten siirrytään. Kaksi yksi, Niemisen nosto hyväksyttiin. Vaadissa nostaa tilaisuus muuttaa tulevan ryhmän aloitusta. Ja nyt sitten Sami Nieminen. Ja näin, hyväksytty nosto Samilta. Selvä.
305. 2,5. 2,5 kiloa. 2,5 kiloa alle. Twistin parhaan. No niin, kappale. Valkoista kapteeni on kunnossa. Hyväksytty nosto. No niin, sitten siirrytään penkkiponukseen hetken kuluttua. No niin, siellä on nyt vaimo Helenakin jo. Kannustaa. Tämän, kun Jouni nappaa, niin menee piikkipaikkaan. Tanko valmis? Jouni menee piikkipaikkaan tämän painon. Thank you.